Mitä tulee huomioida, jos ostaa asunnon vastavalmistuneesta taloyhtiöstä? Lämpimästi tervetuloa Kuluttajaliiton tietoiskuun. Tässä tietoiskussa käsittelemme asioita, jotka sinun kannattaa ottaa huomioon, kun ostat asunnon vastavalmistuneesta taloyhtiöstä. Minun nimeni on Juha Börling-Pumell ja olen Kuluttajaliiton pääsihteeri. Tämän tietoiskun mahdollistaa Palkansaajasäätiö. Kun ostat asunto-osaketta juuri valmistuneesta yhtiöstä, on tärkeää ymmärtää siihenkin liittyvät riskit ja arvioida omaa taloudellista tilannettasi tarkasti. Tällä videolla annan sinulle vinkkejä ja näkökulmia, jotka auttavat sinua arvioimaan tilannetta paremmin. Kaikki lähtee siitä, että ymmärtää, kuinka paljon uusi asunto oikeasti maksaa. Hämäävä voi olla myynti-ilmoituksissa näkyvä myyntihinta, joka voi vaikuttaa hyvinkin edulliselta. Myynti-ilmoituksissa on sen lisäksi maininta velattomasta hinnasta, joka kuitenkin on asunnon todellinen hinta. Myyntihinta on se hinta, jolla omistusoikeus siirtyy sinulle. Velaton hinta on puolestaan hinta, jonka maksat suoraan asunnosta plus osuutesi taloyhtiön lainasta. Erityisesti uusissa asunnoissa osuus taloyhtiön lainasta voi olla todella suuri. Toki myös vanhoissa asunnoissa myyntihinnan ja velattoman hinnan ero voi olla suuri, mutta se on harvinaisempaa. Riski on, että asuntoa ostaessasi keskityt vain myyntihintaan, jolloin voit aliarvioida asunnon todelliset kustannukset. Tarkista siis aina, kuinka suuri osuus velattomasta hinnasta koostuu taloyhtiön lainasta. Muista, että taloyhtiön lainaosuus vaikuttaa kuukausittaisiin vastikkeisiisi ja kokonaiskustannuksiin. Toisekseen huomioi taloyhtiön lainan lyhennysvapaiden päättymisen jälkeinen aika. Lyhennysvapaiden aikana vastikkeesi koostuu pääosin vain hoitovastikkeesta ja korkovastikkeesta. Kun lyhennykset alkavat, yhtiövastike nousee merkittävästi. Tällöin sinulle saattaa jäädä huomattavasti vähemmän rahaa käteen asumiskustannusten jälkeen. Selvitä siis tarkasti, milloin lyhennysvapaat päättyvät ja kuinka paljon yhtiövastikkeesi arviolta nousee sen jälkeen. Pyydä rakennuttajalta arvio tulevasta vastikkeesta, kun lyhennykset alkavat. Varmista, että olet varautunut tuleviin kustannuksiin esimerkiksi säästämällä rahaa etukäteen. Kolmanneksi kannattaa katsoa, sijaitseeko uusi asunto vuokratontilla. Vuokratontin vuokra voi nousta huomattavasti sopimuskauden päätyttyä, mikä kasvattaa vastiketta. Tämä voi vaikuttaa myös asunnon jälleenmyyntiarvoon. Tutustu siis tontin vuokrasopimukseen ja sen ehtoihin. Selvitä, milloin sopimus on uusittava ja millaisia korotuksia vuokranantaja voi tehdä. Jos mahdollista, harkitse tonttiosuuden lunastamista, jos se on tarjolla ja taloudellisesti järkevää. Neljänneksi kannattaa selvittää, onko yksi sijoittaja ostanut merkittävän osan taloyhtiön osakkeista. Jos yksi sijoittaja omistaa merkittävän osan taloyhtiön osakkeista ja joutuu maksuvaikeuksiin, hänen maksamatta jättämänsä yhtiövastikkeet voivat jäädä muiden osakkaiden maksettaviksi. Selvitä siis taloyhtiön omistusrakenne. Jos suurin osa osakkeista on sijoittajien hallussa, riskit kasvavat. Kannattaa myös tarkistaa, onko taloyhtiöllä riittävä rahasto puskuroimaan mahdollisia maksamatta jääneitä vastikkeita. Riskinsä on myös sillä, jos rakennuttajalle jää paljon myymättömiä asuntoja, sillä se saattaa vähentää rakennuttajan motivaatiota korjata virheitä vuositarkastuksen yhteydessä. Lisäksi taloyhtiön vastikerakenne voi olla epätasapainossa. Varmista siis, että rakennuttaja on luotettava ja taloudellisesti vakaa. Vuositarkastuksessa taloyhtiön hallituksen kannattaa kiinnittää erityistä huomiota myymättömiin asuntoihin ja varmistaa, että rakennuttaja hoitaa vastuunsa myös niissä. Pyri myös selvittämään, kuinka paljon asuntoja rakennuttaja aikoo pitää hallussaan pitkäaikaisesti.
Lopuksi voisin vielä todeta, että aina asunto-osaketta ostettaessa tulee tarkistaa yhtiön taloudellinen suunnitelma. Tutustu taloyhtiön talousarvioon ja isännöitsijän antamiin laskelmiin tulevista kuluista. Selvitä myös vakuudet ja takuut. Varmista, että rakennuttaja tarjoaa riittävät vakuudet ja takuut, kuten rakennusaikainen vakuus ja vuositarkastusvakuus. Hallitse myös taloudellinen riskisi. Älä venytä budjettiasi äärimmilleen, vaan jätä tilaa mahdollisille lisäkustannuksille. Hae tarvittaessa asiantuntija-apua. Kiinteistönvälittäjät, juristit tai talousasiantuntijat voivat auttaa sinua arvioimaan riskejä ja ehtoja tarkemmin. Uuteen yhtiön sijoittaminen voi olla kannattavaa, mutta se vaatii huolellista valmistautumista ja realistista riskienhallintaa. Jos haluat henkilökohtaista juristitasoista neuvontaa muun muassa asumisen asioissa, liity Kuluttajaliiton jäseneksi. Jäsenenämme saat neuvontaa kuluttajan oikeuksiin liittyvissä kysymyksissä. Lue lisää www.kuluttajaliitto.fi/liity. Kiitos, että katsoit tämän videon. Kurkkaa myös muut asumisen talouteen liittyvät tietoiskumme YouTube-kanavalta.